Kiitoksia. Ja mukava, että ehdin mukaan ajoissa. Vähän pelottaa aina, kun junalla tulee tänne Tampereelta Helsinkiin, että miten käy, mutta nyt onnistu. Eli Anniina Tironen Tampere, ja nyt on avopalvelujohtajana vuoden alusta toiminut, mutta aika pitkä historia vuodesta 2007 tilaajaryhmässä ikäihmisten palveluissa sit toiminut ja viimeisimmäksi tilaajapäällikkönä. Mutta avopalvelujohtajana niin en pääse mihinkään palvelujen järjestämisestä kylläkään, vaan se on se tärkein teema siinäkin. Nyt vaan skaalana on laajemmin sitten sote-palvelut kuin aikaisemmin. Sairaalahoito ja kuntoutus meillä on erikseen, mutta muuten laaja kirjo sote-palveluita. Lähden ihan itse piirtämästä kuvasta liikkeelle, ja tämä on minusta oikein kaunis kuva. Mä oon piirtänyt tämän Pasi-Heikki Rannistun kanssa. No ei, tämä on ihan hirvittävän näköinen sinänsä, mutta asia tässä minusta on hyvin saatu tiivistettyä. Me ollaan tehty vähän semmoista tutkimustyötä tulosperusteista palvelujen järjestämisestä, ja tämä ei sinänsä nyt eroa palvelujen järjestämisestä muutenkaan, eli mistä nyt on kyse, jos puhutaan palvelujen hankinnasta tai palvelujen järjestämisestä? Niin tärkeintä siinä on alkuun se tarpeiden määrittely. Ja jos me mietitään, missä me ollaan nyt, niin en tarkoita nyt vaan sitä, että RAIlla tehdään palvelutarpeen arviointi, vaan että laajemmin määritellään niitä tarpeita, mitä esimerkiksi Helsingin alueella on. Eri alueilla tarpeita kunnan järjestämiin palveluihin. Mitä eri ikäryhmillä on, mitä eri asiakassegmenteillä. Sen jälkeen on vuorossa tavoitteiden tai tulosten asettaminen. Et jos puhutaan perinteisemmästä palvelujen järjestämisestä ja hankinnasta, niin ei ehkä puhuta tulosten tai tavoitteiden asettamisesta, mutta kyllähän meillä aina on jotain tavoitteita, kun me hankitaan palveluja. Ja ne tavoitteet on vähintään sitten sellaisia, että me vastataan siihen asiakastarpeeseen, mikä me ollaan huomattu ja mikä me ollaan saatu selvitettyä. Sen jälkeen mennään markkinoiden kartoitukseen, hankintastrategian suunnitteluun. Tässä maailmassahan se on paljolti sitä, että me tehdään itse tai sitten kilpailutetaan tai sitten me käytetään palveluseteliä, on se hankintastrategia. Tai toki voidaan tehdä myös yhteistoiminnassa muiden kuntien kanssa tai kuntayhtyminä. Sen jälkeen päästään panosten määrittelyyn, tulosten ja palvelujen yhteensovittamiseen. Ja millä pelimerkeillä mennään, tässä on siitä kyse. Ja sitten myös se, että kun meillä on niitä tuloksia, onko meillä vaikka, jos me ollaan ikäihmisten palvelutarpeita selvitetty, vaikka nyt täällä Helsingin alueella, niin verrattuna niihin, mitä pelimerkkejä meillä on käytössä, ja sitten, että mitkä palvelut parhaiten ja mitkä keinot vie meidät niihin tuloksiin, mitä me ajatellaan, että me tavoitellaan sillä palveluiden järjestämisellä. Sen jälkeen, jos on kyse ulkoisten palvelujen hankinnasta, niin hankintatavan valinta ja kilpailutus voidaan toki myös tehdä omana toimintana. Se on tullut sitten harkittavaksi tuossa hankintastrategian suunnittelussa. Sen jälkeen mennään sopimuksen solmimiseen ja palvelun käyttöönottoon. Te olette varmaan nähneet paljon näitä palvelujen hankinnan syklejä. Tämä on oikeastaan synteesi monesta sellaisesta, niin palvelun käyttöönotto monesti näissä jää kuvaamatta, koska vaikka monestihan se vie myös siltä palvelujen järjestäjältä ja tilaajalta myös voimavaroja, jos me yksityinen palveluntuottaja käynnistää yksikköä, niin siinä saattaa olla sitten vaikka asiakastietojärjestelmien kanssa asiaa tai monenmoista, tai että kotihoito saadaan käyntiin jossain maantieteellisellä alueella, niin me ollaan haluttu kuvata Ranniston kanssa myös tämä palvelujen järjestämisen osana. Suorituksen seuranta ja arviointi, ja sen jälkeen palautteen kerääminen ja hankinnan analyysi, ja siitä päästään taas antamaan syötteitä ja seuraaviin palvelujen järjestämisiin. Mutta mikä nyt sitten tänään on tärkeää, niin on juurikin tuo sopimuksen seuranta ja arviointi. Palautteen kerääminen ja hankinnan analyysi on tuonne keskelle yritetty kuvata näitä elementtejä, mikä aina liittyy palvelujen hankintaan. Yhteissuunnittelu ja tuotanto nostaa nyt päätänsä ja kovastikin sitä tehdään. Puhutaan co-productionista, co-designista tai yhdessä suunnittelusta ja tuotannosta. Kumppanuus niin palveluntuottajien asiakkaiden kanssa ja totta kai henkilöstö kehittäjänä. Mutta mittaaminen ja arviointi on nyt erityisesti tänään meillä sitten keskiössä, ja se ei ole koskaan kyllä helppoa. Se ei ole helppoa, vaikka meillä olisi eri mittareita käytössä, ja sitten jos saadaan
oikein nuo tulokset tai tavoitteet asetettua, niin seuraavaksi on aina mittarien asetanta. Ja sitten onkin se seuranta, ja monesti kun lähdetään seuraamaan, niin voidaan jopa todeta, että ihan tavoitteidenkin asetannassa on ollut jotain pielessä. Tai sitten siinä mittarin asettamisessa. No tästä haasteellisesta mittaamisen problematiikasta, se on todella, nyt on työssäni niin kuin varmasti te, ja vähän sitten mitä on sivutoimisesti yrittänyt vähän jatko-opintoja edistää palvelujen järjestämisestä, niin tuntuu, että siinä haasteellisinta on, kun me halutaan palveluiden vaikuttavuutta, niin sitten just se, että miten me sitä mitataan. Ja mikäli on kyse tulosperusteista hankinnasta, niin se kyllä erityisesti siinä korostuu. Meidän on aina helpompi mitata suoritteiden kautta tuotoksia, kuinka paljon niitä on, mutta se vaikutusten mittaaminen ei ole mitenkään helppoa. Ja se myös, että mitataanko me ylipäätään oikeita asioita ja sitten millä me mitataan. Se, mikäli, no siis totta kai meille tulee jo sellainen tuntuma, kun on näiden sote-palveluiden kanssa pitkään tehnyt kukakin töitä ja kuka vähemmänkin, mutta kyllä siihen jo muutaman vuoden kokemuksella varmaan tulee sellainen näppituntuma, että miten voidaan toimia, ettei tehdä hirvittävästi haittaa jollekin toiselle palvelulle. Mutta jos me tehtäisiin niin, että mennään siiloissa, leikataan jostain palvelusta, vaikka nyt sosiaalipalveluista, ja sitten voidaankin todeta, että jos me ei ole tätä sen yhteyttä huomioitu vaikka sairaalahoitoon, niin sehän voi olla sitten, että sairaaloista kotiuttamiset viivästyy ja niin edelleen. Eli jos me lähdetään muuttamaan radikaalisti tai vähänkin palveluita ilman, että mietitään niitä seuraussuhteita ja mitata vaikutuksia, niin seuraukset voi olla hyvin kohtalokkaat. Ajattelisin, että ei tällaisia aina kauheasti synny, mutta ei ole kauhean pitkä aika, kun Iso-Britanniastakin luin uutisen, että siellä oli sitten toiset viranomaiset juuri tehnyt muutoksia sosiaalipalveluissa, niin sitten olikin mennyt sairaaloita tukkoon toisaalla. Eli kyllä se vaan on edelleen nykymaailmassa mahdollista, vaikka kuinka yritetään tiedolla johtaa. Sitten mietin, kun täällä RAI-seminaarissa ollaan, että miltä osin RAI voi olla osa vastausta tähän mittaamisen problematiikkaan, niin kyllä se aika monelta osin voi olla osa vastausta, mutta ei sekään nyt ihan kaikkeen tietysti kykene, vaikka hyvä väline onkin. Me ollaan tehty THL:n kanssa hirvittävän hyvää yhteistyötä tämän RAIN ja RUK-tuotteistuksen osalta, ja sitten ollaan lähdetty tämmöistä laitoshoidon tuotteistushankkeesta liikkeelle, ja siitä jatkettu sitten tehostetun palveluasumisen tuotteistukseen, ja siitä edelleen kotihoidon tuotteistukseen, ja vielä jotain taidettiin juhlakirjaankin kirjoittaa sitten kokonaisuutena tästä. Ja siinä alkoi kyllä muodostua sellainen kuva, tämä on Rauha tehnyt, olikohan viime marraskuussa tämän kuvan, tästä meidän kokonaisuudesta, mitä ollaan ahkeroitu, että kun saatiin suurin osa vanhuspalveluista tuotteistettua, ja toki meillä on siis edellyttää RAIN käyttöä, ja sitten ollaan sitä kautta tehty tämä RUK-tuotteistushankkeet, niin se mahdollistaa myös sitä, että se on helpommin palvelujen hankinnassa käytettävissä sitten mittarina muun muassa sitä asiakasrakennetta kuvaamaan ja sitten tuo vähän näkyä siitä, että onko meillä nyt niin kuin asiakkaat hoidossa oikeassa paikassa. Ja sitä kautta voidaan reagoida taas palvelujen hankinnassa siihen, että meillä on esimerkiksi nyt sellainen tendenssi, että ollaan huomattu, että tehostettu palveluasuminen, laitoshoito ja kotihoito ei nyt vastaa ihan kaikkeen siihen tarpeeseen, mitä on. Tiedän, että monella muullakin on tämä havainto ja on alkanut syntymään sitä tehostetun palveluasumisen ja sitten tuota kotihoidon välistä palvelumuotoa. Ja me kutsutaan sitä Tampereella palvelutalon kotihoidoksi. Sillä on varmasti monta eri nimeä vielä, mutta esimerkiksi tämmöisiä näkee se asiakasrakenteen kautta. Hoito- ja huolenpitoa turvaava palvelukokonaisuus pystytään toki palvelutarveselvityksen, mutta sitten tukien tällä RAIlla ja RUK-tuotteistuksella niin vastaamaan iäkkäiden henkilöiden yksilöllisiä tarpeita. Ja sinänsä koetaan, että tämä on luotettava arviointiväline siinä sen meidän palvelujen järjestämisen johtamisen tukena. Ja kyllä näen, että vaikka mentäisiin kuinka innovatiivisiin hankintoihin tai hyvin erilaisiinkin tapoihin järjestää, mitä me ehkä tällä hetkellä
järjestetään, niin hyvinkin tämä RAI voi olla siinä edelleen mittaamisen ja myös tämän tuotteistuksen välineenä, jos me niin vaan halutaan. Sitten vähän tarkemmin, miten sitä voidaan hyödyntää. No, varmasti monella se on väline nyttenkin sopimusseurannassa, niin kilpailutettujen kuin sitten palvelusetelipalvelujen tuottajien palvelujen seurannassa. Haastavuutena toki on, että etenkin pienemmät vaikeammin ottaa sitä käyttöön, että se ei ole kattavasti kaikilla Tampereellakaan vielä käytössä. Ja laadun ja vaikuttavuuden sekä kustannustehokkuuden välineenä tämä on oikein oiva työkalu. Ja nyt kyllä kiittelen sitä tilaajatietokantaa, että se on tuonut sitä helpotusta, että meidän ei tarvitse yksityiseltä palveluntuottajilta erikseen pyytää RAI-tietoja, vaan sen pääsee sitten katsomaan niitä sen tietokannan kautta. Sen takia esimerkiksi meidän kaupungissa on kehittynyt paljon sivistyneempi oman tuotannon osalta RAIN ja RUK-tuotteistuksen pohjalta, asiakasrakenteen pohjalta seuranta kuin yksityisten palveluntuottajien kanssa, koska sieltä on aina jouduttu pyytämään sitten ne tiedot erikseen ja nyt sitä ei enää tarvita, niin se on ihan hyvä. Tosi en itse ole maailman paras sen tilaajatietokannan käyttäjä, mutta onneksi meiltä muita löytyy. Sellainen haaste, mikä tämän RAIN kanssa on, niin koetusta laadusta tai asiakastyytyväisyydestä se ei kerro. Eli ne meidän on palvelujen hankinnassa seurattava sitten ja selvitettävä erikseen. Muistaakseni vuodelta 2013 kokeiltiin sellaista koetun laadun mittaria. RAIlla on olemassa sellainen ihan ikäihmisten palveluissa, mutta se ei jotenkin ottanut tuulta sitten alleen. Ollaan testattu sitten monia muitakin Tampereella ja koettu, että toi ei ole mikään helpponakki tämä koettu laatu, niin on esimerkiksi tulostähteen, jos olette kuullut. Eli siihen on erilaisia välineitä ja toki nämä asiakastyytyväisyyskyselyt ja haastattelut tuo myös sitä tietoa. Ja näen, että se RAI on se pääväline, mutta sitten me tarvitaan näitä täydentäviä, kuten koetun laadun mittareita tai sitten asiakastyytyväisyys. Kyselyjä. No sitten palvelutarpeen arvioinnin ja sopimusseurannan lisäksi, niin RAIta voi myös tosiaan hyödyntää kuvaamaan sitä asiakaskuntaa. Sitä voi hyödyntää ilman RUK-tuotteistusta, mutta erityisesti sen kanssa olen kokenut, että se on hyvä väline. Haasteena on tietysti yhtenäinen kirjaaminen, arvioiden peittävyys ja myös sitten tietojärjestelmien rajapinnat. Mielellään sitä saisi helpoiten aina toiminnanohjausjärjestelmästä sitä reaalitietoa, mutta itse asiassa tähänkin on vähän tuo tilaajatietokanta tuonut helpotusta, että meidän ei tarvitse sitten kuntien ja kaupunkien omiin toiminnanohjausjärjestelmiin välttämättä tätä RAIta sitten integroida. No tässä on ihan perinteistä, että mitä me ollaan sopimusseurannan välineellä käytetty. Tämä on otettu meidän oman tuotannon sopimusseurannasta viime vuodelta, eli kun on massaa paljon, niin tämä on erittäin hyvä. Eli tässä on esimerkiksi tehostetun palveluasumisen osalta haluttu vaikutus, että palvelut pystytään kohdistamaan eniten tarvitseville mahdollisimman tasapuolisesti. Ja miten sitä sitten seurataan, niin on tämän tehostetun palveluasumisen asiakasrakenteen kehittymistä RAI-vertailutietokannassa. Ja myös tätä RUK-tuotteiden jakaumaa varjolaskutuksen perusteella. Toisena sitten palvelujen laatu ja laadun systemaattinen seuranta kehittyy, ja siinä myös käytetään arviointimittarina RAI-vertailutietokannasta saatavia hoidonlaadun indikaattoreita. No tässä nyt on sitten, miltä ne näyttää siellä sopimusraportilla. Ja siis me ollaan käyty näitä tilaaja, tuottaja yhdessä läpi ja tulkiten ja viety myös ihan politiikkaan, eli meitä ohjaavalle lautakunnalle. Sitten kolmannes vuosittain toiminnan ja talouden seurannan välineenä. Ja sinänsä niin näistä tulee hyviä keskusteluja ja nousee niitä parantamiskohteita sopimusseurantaneuvotteluissa. No tässä on sitten toinen vanhainkotihoidon ja sairaala- ja kuntoutushoidon laatutavoitteissa. Itse asiassa toi jälkimmäinen nyt, eli siinä on palvelujen laatu ja laadun systemaattinen seuranta kehittyy, ja siinä on sairaaloiden hoidon laadun kehittäminen RAI-vertailutietokannassa. Ja siinä nyt on esimerkiksi tämä vuodepotilaiden määrä katsottu kahdessa sairaalassa, miten se on kehittynyt verrattuna 2016 verrattuna vuoteen 2015. Et sieltä nyt esimerkiksi näkee Rauhaniemen sairaalan osalta hyvää kehitystä.
Eli hyvä järjestelmä kyllä siihen, ja sitten en tiedä, mietityttääkö jotakin muuta, mutta minua ainakin mietityttää tuo sote-uudistus jonkun verran. Ja miten se, niin kuin, miten se tuota palvelujen järjestämistä ja mittaamista haastaa? Ei varmaan mitenkään, vai mitä? Siinä tulee olemaan meillä haasteita. Ja mitä me nyt tehdään, niin kaikenlaista, mutta tällä hetkellä me testataan muun muassa Pirkanmaalla, muissakin maakunnissa useampi on testaamassa näitä palvelupaketteja. Ja näistähän on sitten 2016 kerrottu, että nämä tulisi nyt olemaan sitten, kun mennään sote-maakuntamalliin, niin sitten juurikin palvelujen järjestämisen työkalu, myös laskutuksen työkalu, seurannan työkalu. Ja sen takia näitä nyt sitten testataan. No mikä tässä nyt on tietysti ainakin mun näkökulmasta haasteellista, että tässä on kyllä ministeri Rehulan suulla taisi olla, että nämä tulee olemaan ne paketit, mutta en nyt vielä haluaisi vähän niin kuin enemmän ehkä vielä sitten sellaisen selkeän linjauksen, että onko ne sitten nämä, joiden pohjalta me lähdetään sitä 2019 maailmaa rakentamaan. Musta tämä on kyllä siis sinänsä hyvä pohja, ei siinä mitään, mutta ja me näitä testataan eri maakunnassa, ja itse asiassa oltiin aikaisemmin tekemässä kuntoutuksen pakettia, ja nyt sitten testataan useampaa palvelupakettia, koska kyllähän tämä niinku asettaa tiettyihin raameihin, ja voi tehdä jonkun verran väkivaltaa sille palvelukirjolle, mikä nyt on. Mutta melko laajoja nämä kuitenkin on, ja toisekseen, jos ajatellaan, että me mennään sitten tämmöisiin isoihin maakunnallisiin tila- ja tuottajamalleihin, muun muassa sote-palvelujen osalta, ja nämä kun on just sote-palveluihin, niin kyllähän meillä täytyy olla joku testattu järjestelmä. Et joku järjestelmä tarvitaan, ja tämä nyt on tällä hetkellä se paras tyrkyllä oleva. Miten tämä jakautuu, niin siinä on tosiaan palvelupaketti, joka jakautuu toimintoihin, joka jakautuu palveluihin, joka jakautuu tuotoksiin, ja tuo palvelutaso on nyt se, mitä me tunnetaan vaikka kotihoitona, tehostettuna palveluasumisena, vanhainkotihoitona ja niin edelleen. Eli tuo palvelupaketti on sitten enemmän tämmöinen tuoteryhmätaso, joka jakautuu pienempiin. Ja sinänsä jos mietitään sitä palvelua hankintaa, että eihän tämä nyt niin paljon muuttaisi, että me voitaisiin käyttää näitä nykyisiä välineitä myös sitten siinä sopimuksen laadun vaikuttavuuden ja laadun seurantaan, kustannustehokkuuden seurantaan, paitsi koska meillä on tietysti tarve siihen, että me yhtenäistetään koko valtakunnassa sitä, että millä välineillä ne mitataan näiden palvelupakettien lisäksi, niin nehän sitten vaikuttaa siihen. Musta RAI on niin kuin siihenkin oikein hyvä väline olla tyrkyllä. No, siinä on vähän tekstit hyppinyt, mutta tässä on nyt esimerkiksi tuon hoito- ja hoivapalvelujen palvelupaketin rakenteen sisältöön, miten se lähtee menemään. Siellä on esimerkiksi toimintatasolla asiakas- ja palveluohjaus, ympärivuorokautinen hoito, kotiin annettavat tai kotona asumista tukevat palvelut ja niin edelleen. Sitten jokaisen näiden sisällä on katsottu se palvelu ja sisältö. Palveluna esimerkiksi kotihoito sisältö, että onko se säännöllistä kotihoitoa, tilapäistä kotihoitoa, mitä kaikkea se sisältää. Eli ei näy sinänsä niin ihmeellistä, on aika perinteistä tuotteistusta. Ja itse siitä, mitä mietin tässä, niin on, että meillä on hyvä olla joku järjestelmä, jonka pohjalta toimitaan, jos me halutaan sitä tasapuolisuutta koko Suomeen, mutta sitten vähän, että toivottavasti tämä ei tee väkivaltaa niille innovaatioille, eli ei ole sitten liian ahdastakin meille sovitettavaksi. No, sellaisten asioiden kanssa me aina tietysti kamppaillaan. Ja tähän liittyen oli palvelupakettien tämän hankkeen ohjausryhmässä viime viikolla, ja siellä sitten keskusteltiin, että aika lailla perusterveydenhuollon puolella ja sitten tuolla erikoissairaanhoidossa, niin jos mietitään kirjaamista ja sitten mittaamista, niin sitten siellä on tämä DRG-maailma sellainen ehkä, mikä on hyvin sitten vallannut alaa, että mikä sitten on niin kuin sosiaalipuolella. Niin kyllä se vaan RAI tuli siellä mieleen, että ei paljon muita, että se ei ole ihan niin läpilyönyt kuin ehkä se DRG, mutta vahvin mahdollinen mun mielestä ja siinä porukassa, mitä todettiin. No, sitten vielä tästä vähän tulevasta palvelujen järjestämiseen liittyen, niin
Niin meillähän on aika monessa nyt ajatellen sitä tulevaa, niin palvelujen järjestämiseen, asiakasohjaukseen, mihin kaikkea tätä voi soveltaa, niin hyvä muistaa se, että meillä on sitten palveluiden osalta on niitä palveluita, jotka koskee koko väestöä, sitten on taas niitä, jotka koskee satunnaista hoidon tai palvelun tarvetta, sitä väestöä noin 60%, ja sitten on laajempi hoidon tai palvelun tarve arvioitu noin 30% väestöstä, ja sitten taas korkean hoidon tai palvelujen tarve noin 10% väestöstä. Ja toki tämä tarkoittaa palvelujen hankintaakin eri tavalla, eri palveluita. Ja sitten missä esimerkiksi asiakasohjausta tarvitaan, niin on varmastikin tämä 10% väestöstä, jos on se korkean hoidon tai palvelujen tarve. Ja sitten jos mennään mittaamisen maailmaan, niin ajatellaan koko väestön terveyden ja hyvinvoinnin tukemiseen koko väestön mittareita, niin ne on varmasti niitä, mitä täytyy tulla THL:stä ja olla yhteiset kaikille. Mutta sitten tavallaan mitä pienemmälle tasolle mennään, niin katsotaan sitten, että miten kirjavaksi siinä kohti se elämä jää, että saako meillä olla sitten jatkossakin tällainen kirjo mittareita vai päästäänkö sitten jonkun verran yhtenäisempään maailmaan muutenkin kuin Rain osalta. Ja toki myös on jännitysnäytelmä varmasti, mitä tuon Rainkin kanssa vielä sitten käy, toivottavasti hyvin. No, mitäs muuta vielä puhutaan palvelujen järjestämiseen liittyen, niin tässä onkin ollut meillä mittaamisen kanssa ja kyllä muutenkin mielenkiintoista. Eli me ollaan myös tässä valinnanvapauskokeilussa. Tämäkin taitaa olla viidessä eri paikassa menossa. Ei kun toi Keski-Uusimaa ei ottanut vielä päästä liikkeelle huhtikuussa, kun ne lähtee sitten. Mutta tässäkin on sitten mietitty sitä, että ollaan perusterveydenhuollon osalta lähetty vajalla 23 000 tätä valinnanvapauskokeilua viemään eteenpäin. Ja siellä on perusterveydenhuollon vastaanottotoiminta, sairaanhoitaja tai terveydenhoitaja ja sitten lääkäri. Mukana mielenterveys- ja päihdetyö, henkilökohtainen fysioterapia, sosiaaliohjaus. Ja sitten ollaan lähdetty sitä niin tekemään, että yksi tuottaja on se, joka aina ilmoittautuu tätä koko pakettia Tampereen kaupungille tuottamaan, mutta sitten se haalii tämmöisen palveluntuottajien verkoston ja itselleen, ja sitä kautta on mahdollista myös, että sinne tulee pienempiä tuottajia, esimerkiksi on sosiaaliohjauksen, yksilökohtaisen fysioterapian, perustason, mielenterveys- ja päihdetyön osalta. Mutta voi sanoa kyllä, että toistaiseksi meillä on maaliskuussa alkoi palveluntuottajien ilmoittautuminen niin 3 isoa. Ja tuntuu, että ne kaikki haluaa tuottaa nämä kaikki palvelut sitten itse. Eli tätä viestiä ollaankin tästä jo viety, että jos halutaan, että on pieniä palveluntuottajia, niin tämä ei ole ehkä siihen paras malli, mutta toki se koskee tämä suoravalinta vaan osaa palveluita. No tässä sitten, että miten tässäkin, tähän on myös palvelujen hankintaa. Me ollaan siinä järjestäjänä, että miten tässä sitten mietitään sitä, miten vaikuttavuutta ja laatua seurataan, niin toki rajastuu kuvio siinä kohti, jos nämä asiakkaat on kotihoidon tai tehostetun palveluasumisen asiakkaita. Mutta sitten nämä suoran valinnan palveluissahan on sitten niin suuri osa meidän väestöstä, että se ei ole ihan mitenkään riittävää, vaan meidän täytyy miettiä muun muassa just asiakastyytyväisyyskyselyä ja sen tyyppistä. Ja sitten seurata sitä, että esimerkiksi kuinka paljon lähtöpisteessä on niitä asiakkaita, joilla on palveluhoitosuunnitelma ja ne taas sitten, joilla ei ole. Ja kuinka paljon he käyttää palveluja verrattuna siihen, että miten he on käyttänyt niitä ennen ja miten esimerkiksi diabeetikoiden hoitotasapaino etenee. Että kyllä näissä on miettimistä. Mutta musta on oikein hyvä, että me nyt ollaan kokeilemassa, niin testaamassa niitä palvelupaketteja ja päästään nyt tätä problematiikkaa siinä miettimään ja tässä sitten toisenlaista, koska voin kertoa, että jos nyt on jotain haasteita mittaamisen kanssa, niin ei ne varmaan poistu sitten jatkossakaan. Mutta tärkeintä olisi varmasti, että meillä olisi mahdollisimman yhtenäiset tietopohjat tai tietoaltaat ja kyllä meidän pitäisi päästä vähempään määrään niitä mittaamisen tapoja ihan selkeästi, että ymmärrän sen monen halun niin valtakunnan tasolta kuin sitten tuntuu, että noissa maakuntavalmisteluissa, että vähempiin tietojärjestelmiin ja vähempiin mittaamiseen välineihin, koska ei me muuten päästä vertailemaan eri maakuntia ja eri tuottajia.
Mutta sitten mikä tässä on tullut tärkeänä elementtinä, mikä tunnustan, että se ei ole oikein lähtenyt lentoon ainakaan Tampereella, niin on se, että palveluvaakaan me nyt viedään. Eli tähän THL ylläpitämään palveluun, niin paitsi nämä kaikki valinnanvapauskokeilun yksityiset terveysasemat, joista mahdollisesti tulee sitten sote-keskuksia isona tai 2019, ja sitten meidän kaikki omat terveysasemat. Eli me harjoitellaan nyt myös sitä, että asiakkaat antaa palautetta sitä kautta ja että me näytään siellä palvelussa. Ja sehän on myös sellainen tietoa tuottava, asiakaskokemusta tuottava palvelu, ja toivon, että se lähtee nyt sitten paremmin lentoon tämän valinnanvapauskokeilun myötä, ja toki muutenkin. Eli sitä kautta varmasti tulee paljon sellaista dataa, mitä tähän asti ei ole ollut käytettävissä, ja voidaan hyödyntää sitten palvelujen kehittämisessä. Muita tapoja, ihan perinteiset, mitä ollaan ajateltu, niin esimerkiksi tekstiviestillä voi nopeasti antaa palautetta, tai monestihan meillä on terveysasemilla esimerkiksi näitä häpiöonat naamoja, mutta siitä ei pääse sitten pureutumaan kauhean syvälle, koska sekä tekstiviestinä maksun ehkä 3 kysymystä, mihin jaksetaan vastata, tai sitten jos painat sitä naamaa, niin siitä nyt ei oikein tiedä kuin, että 1/4, että mitenkä palvelu meni, että ei pääse ikään kuin pureutumaan syvemmälle. Mutta en varmaan antanut hirveästi vastauksia, mutta toivon, että herättää jonkun verran ajatuksia ja myös ehkä jotain oivalluksia suhteessa tulevaan ja sitten siihen, että RAI on oikeasti kyllä mahdollinen aika moneen. Vaikka meillä palvelujen järjestämisen tavat muuttuu, niin uskon, jos me pystytään näiden tietokantojen kehittymisen myötä, niin vaan viemään niitä eteenpäin, ja sitä kautta se on helppoa, se RAI-tiedon saaminen, niin julkisen sektorin palveluntuottajista kuin yksityisistä, niin se helpottaa kyllä sitä laadun ja vaikuttavuuden ja myös kustannustehokkuuden mittaamista. Kiitoksia. No niin, ja jälleen olisi aika katkaista kiusallinen hiljaisuus, kuka ilmoittautuu vapaaehtoiseksi. Anniina haastaa tässä, siis enemmän kuin antoi vastauksia, niin haastaa miettimään sitä, että onnistutaanko me. Ja yksi kysymys jäi siinä oikeastaan erityisesti auki. Sanoit, että tuotosten mittaaminen on helpompaa kuin vaikutusten mittaaminen. Ja ei se raikaan ihan kauheasti anna tukea siihen vaikutusten mittaamiseen. Se on asiakasrakennetta, mitä sieltä löytyy, ja sitten niitä asiakasrakenteeseen liittyviä laatuindikaattoreita. Onko sulla käsitystä, mikä vaikutus on se, mitä te haluaisitte mitata vaikkapa Tampereen palveluntuottajien verkoston tuottamassa kotihoidossa? No joo, me ollaan esimerkiksi tätä tulostähteä kokeiltu, ja se kertoo siitä, että minkä muutoksen vaikka vanhuspalvelut saa aikaan ihmisessä. Ja se kertoo paitsi tästä koetusta laadusta, että sitten erämän eri osa-alueella, että miten ne on kehittynyt siinä aikana, kun ihminen on palvelua käyttänyt. Sitten ehkä olette kuullut semmoisesta kuin SROI, Social Return on Investment. Et se on myös tällainen väline siihen vaikuttavuuden mittaamiseen. No vähän tämä tulostähti on henkilökohtaisella tasolla, josta saa kyllä kerrytettyä sen esimerkiksi organisaatiotason tai vaikka jonkun alueen tai kaupungin tason. Mutta tämä Social Return on Investment on vielä niin kuin enemmän tämmöinen organisaatiotaso enemmän kuin henkilöstön taso. Mutta minusta nämä on niin kuin Suomessa vielä niin kuin edelleen aika niin kuin kehitteillä olevia. Ja siinä varsinkaan ei ole sellaista tässä vaikuttavuuden mittaamisessa, että olisi jotain yhtä tiettyä ja parasta. Mutta koko ajan tulee enemmän mittareita ja niitä kehitetään. Mutta kyllä minusta siis se on vaikuttavuutta jo, että jos niin kuin vaikka meidän palvelujen tuloksena ikäihmisten toimintakyky paranee, niin siitähän RAI kertoo. Että kyllä se joihinkin vastaa, mutta ei kaikkeen. Ihan totta. No niin, vielä yleisöstä aktiivisuutta. No niin, mä voin kysyä. Tässä
tuli aikaisemmissakin esitelmissä niin tästä ennaltaehkäisevästä ja nyt kun tässä sote-uudistuksessa on niin tavallaan niin se jaettu vastuu peruskuntien ja soten välillä, niin miten te otatte sen niin haasteen vastaan, että yleensä jaettu vastuu valitettavasti tarkoittaa sitä, että kenellä ei ole vastuuta, eikä kukaan ei ota vastuuta, niin miten tämä ennaltaehkäisevä työ tulee näkymään niin teillä? No voi sanoa, että se ei ole vielä kauhean pitkällä, mutta ollaan sitä kovasti miettimässä. Ja siinä esimerkiksi nyt on sellaista hanketta meillä, missä mietitään, että miten kulttuuri- ja vapaa-aikapalveluista rakennetaan nyt yhteydet maakuntaan. Ja sinne itse asiassa yritetään saada ihan sitten valtakunnan vaikuttaja siihen ohjausryhmään, että jos me yhdessä tehtäisiin jotakin sellaista, että tämä HYTE tulisi konkreettiseksi ihan sitten tai ainakin ehdotusta siihen, että mitä se oikeasti on se yhteys. Mutta me kyllä yritetään sitä, että sinne sote-maakuntavalmisteluun vietäisiin tätä elämänkaariajattelua, kun ollaan näissä eri sote-maku-teemaryhmissä, eli mikä Tampereella on ollut, että jos nyt ajatellaan sitä ikäihmistä, niin se ei ole vain sote-palvelua, vaan että se katsottaisiin edelleen, että se on myös sitä rakennettua ympäristöä ja sitten kulttuuria ja vapaa-aikapalveluita, ja sitä kautta täytyy olla se yhteys sinne sitten peruskuntaan, mutta ketä ne ihmiset on, onko ne mitkä ne rakenteet on, niin siitä on olemassa kyllä HYTEn osalta jo tämmöistä niin kuin ajatusta siitä rakenteesta, että on esimerkiksi työryhmiä, jossa on maakunnan edustajaa ja ohjausryhmää, jossa on sitten eri palveluntuottajien edustajaa, mutta ei se niin kuin ole vielä ihan niin pitkällä verrattuna, että mitä tulee olla se sote-maailma. Okei, kiitoksia. Nyt mä puheenjohtajana tylysti katkaisen tämän vilkkaan keskustelun.